haluan tuu paljon. Make it look so easy. Okei, moikka moi kaikille. Tänään meillä on erikoinen video. Me tehdään vessapaperihaaste, jossa häviäjä joutuu leikata hiuksensa kaljuksi. Hello everybody, my name is Karina. These two are super crazy and they want that me will gonna get bald. Eli me vuorotellen keksitään toisillemme erilaisia haasteita. No, ja se, joka epäonnistuu useimmissa haasteissa, niin joutuu leikkaa sitä kaljuksi videon lopussa. This would be me. Oh no. From this. Aina jos hävii haasteen, saa yhden kirjaimen. Bold, eli 4 kirjainta. Rock, paper, scissors. I'm on. Okei. Okay. Rock, paper, scissors. Ei. Oh. Ai, no kertokaa muuta. Miettikää ja keksikää. Okay. Katsotaan, mitä ne keksii vuorolla. Eka haaste. Vaihdetaan bold englannin kielen sana suomalaiseksi kaljuksi, mutta pitäydytään kuitenkin 4 kirjaimessa. Viimeiset J ja U, 2 kirjainta, tulee yhdellä kertaa. Ja sit kun sulla on 3 kirjainta, niin ei tarvita muuta kuin se viimeinen, ja sieltä tulee kokonainen kalju. Nyt Vellulla on tämmönen haaste. Heittää tuonne tommonen kori. 5 yrityksellä siis pitää saada tämä vessapaperi tuonne koriin. Jos Vellu ei saa sitä, niin hän saa kirjaimen. Eka kirjain on K. Se, joka saa ekana koko kaljusanan, niin joutuu leikata hiuksensa kaljuksi. 3 metrin etäisyys. Koitan aloittaa Gainerilla. Mä veikkaan, että sillä se voisi ehkä osua. En tiedä, olisiko backi parempi. Sinne. Ai, ai, ai. Kaksi yritystä enää. Ai, ai. Ei me. Ai, ai, ai. Täältä tullaan kaljuvellu. Mika yritys. Nyt mennään. Ei. Ei. Ei Mika alku. Yeah. Karinan haaste samaa sarjaa kuin mun, mutta Karina on käsillä seisonnassa tässä ja samalla yhdellä kädellä sen täytyy onnistua heittämään vessapaperi tonne 4 metrin päähän. Kori. 5 yritystä niinku mullekin. Onnea matkaan, Karina. Can you do it first try? I'm not sure. I will gonna make for you crazy challenge. You will lose your hair. Will you still love me even if I'm bald? Yeah. That's sweet. Oh my god, it's just a hair. No, it's crazy. Oh! Meni aika lähellä. 4 yritystä jäljellä. Oh no. Aha, muakin jännittää. Oi. Oho. Oh, so close. Oh. Oh. So close. I was thinking I will go. Nyt on saatava. Jee! Yeah. Yeah. No kyllä Allu saa kirjaimen varmaan kanssa. Tuleekohan musta kalju kohta? Vellulla 1 kirjain ja Karinalla ei yhtään kirjainta. Ja Allu vuoro yrittää. Ja nyt on mun vuoro. Veikkaaks sä, että sä saat sen? No kyllä nyt ekalla menee. No koitetaan. Anna mennä. No oli se sinne päin. Kuumottaako Allu yhtään? Kyllä nyt vähän kuumottaa. Lähellä! Valmiina näppäämään. No, anna mennä. Ei! Mitä? Mitä ihmettä? En ois uskonut. What is going on? Mutta katsotaan, mikä on seuraava haaste. Toivottavasti menee paremmin kuin eka. Jes, mulle annettiin mun mielestä aika helppo haaste. Itse asiassa kaikki tekee tän saman haasteen. Tää pitää napata trikillä ylös. 1 yritys. Katsotaan. Tätä mä oon tehnyt jo nuorena juissipurkkien kanssa. Ja kyllä. Easy challenge. 1 yritys. Onneen matkaan, Allu. Easy. Not your best walkover, but counted. Näyttää siltä, että äskeinen haaste oli pikkasen liian helppo, eli upgradeataan haastetta
sama juttu, mutta vessapaperi täytyy ottaa nyt kiinni ilmalennon aikana. Eli sun täytyy tehdä temppu olla ilmassa sillä hetkellä, kun sä nappaat vessapaperirulla. Kainari ja vessapaperirulla, catch. Okei, okay, tosi hyvin. Peikikillä, butterflykikillä, tästä näin. Kalju, täältä ei tule. Oh, mihin tuli twisti? Älä saa sitä kiinni, mä haluan tuut kaljot. Allulla hyvä uusi suunnitelma. Kääntää vessapaperirulla eri päin, jos se olisikin helpompi. Sun on pakko saada tällä yrityksellä, muuten se kaljuus uhkaa. Okei, okay, jos se on pakko saada, niin täällä tulee. Se on pakko tehdä. Mitä? Yes! Ei oo totta! Ei! Are you gonna make it? Yeah! Lasketaanko? Lasketaanko toi? Lasketaanko? Onks, mitä mieltä Mars on? Lasketaanko tää? Karina kyllä haluu pitää hiuksensa tosi kovasti. Heiluta häntää, jos lasketaan. Heiluta häntää, jos lasketaan Mars. Ei heiluta. Ei heilu. Ei lasketa. Doesn't count. Why? There was no trick. It is the trick. I make a rulla from the ball. Make some real trick. No! Ai ai! Yksi yritys enää jäljellä. Vika yritys. Menettää. Jos Karina menettää hiukset, niin... Oh, no se oli hieno, okei, oli hieno. Päätös. Päätös on, että ei mene läpi. Ai ai ai! Karina sai kirjaimen! Oi ai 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 ai. Okei, okay, mä haluan. Wait, so I didn't wanna beat the bad guy. Karina, sulla on K-kirjain. So bad, yes. Yks but I broke my nail. You broke your nail? Yes. Okay. Situation is really bad. We all have one letter. Joo, kaikilla on yksi kirja, eli kaikilla on K. Kaikkia vähän alkaa jännittää. Jos mä olisin Karina, niin mua jännittäisi tosi paljon. I'm actually start to think now, why did I agree on that? Me too. Meillä ei ole Vellun kanssa ehkä niin paha, jos me vedetään kaljuksi, mutta Karinalla on vähän, on mullakin aika paha, mulla on tämmönen vähän neljöpääli. Mulla ei ikinä ollut kaljua. Mulla on tämmönen ihme talonmuotoinen, en haluais kaljua. I even don't want to imagine. Tähän voi editoida sit semmoset kaljut kaikki. Seuraava haaste. Seuraava haaste. Vessapaperi tasapainotteluhaaste. Se, joka pysyy pisimpään tuon pallon päällä tasapainossa, voittaa ja kaksi muuta saa kirjaimen. Joo. Nyt. Mitä? Wow. Mestari! What? No way! 10,33 sekuntia. Ihan sairaan kova suoritus, Allu. Mitä? Mitä? That's so crazy, all of this. Okei, it's ready. Luulan, että Karina pitäisi olla mestari tässä lajissa, koska Karina on käsillä seisoo. Tämä on ja kyllä, aika hyvä mennä. Et sä vielä ihan Allulle pärjää. Seems so easy. You make it look so easy. Oh, wow. 20,64. Okei, okay, tossa on kyllä hyvä tulos. Okei, okay, mä en tiedä, onko mulla mitään mahdollisuuksia näin. No! Okei. Okay. Mulle ja mulle. Oh no! Siellä iloitse kameran takana, me saatiin molemmat kirjaimet. Oh. Tilanne K-A mulle ja Allulle. Karina lopetta K. Next challenge. Okei, okay, seuraava haaste. Vessapaperi, rullatemppura tai jengelöyräyshaaste. Elikkä. Täällä on tämmönen rata. Tästä tää alkaa. Täältä lähtee jengelöyräys. Tästä samalla kuin jengelöyräys. Niin pitää heittää tää vessapaperi tuolla. Oh. Se over what? Over this bar. Eli tän tangon yli. Oota.
Okay. Yritellään tätä rataa vuorotelle. Siihen saakka, kunnes joku ensimmäisenä onnistuu tekemään se. Hän ei saa kirjainta, mut saa kirjainta. Jep. Oi, come on. I don't know where is the platform. Hyvä alku. Karinalla on niin pienet kädet, että sillä annettiin vähän tasotusta. He sai 3 palloa. Ei tarvi olla vessapaperirullaa mukana. Anna mennä, Karina. Hei, se on sun lattia. Allun vuoro. No way, but it's not like fun. I'm going to get it. Hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Jatka. Oi. Mitä seivejä? Pisin ennätys tähän mennessä. Oho, onpas nopeata. Jee. Rauhassa. Oi. Tasapaino löytyy. Kyllä. Nyt vaan rauhassa loppuun saakka. Olit ihan sairaan lähellä. Enää tää. Ja sen jälkeen olisi ollut heitto. Rautainen tekniikka. Hyvä seivi! Mitä seivailuja? Mitä? Okei. Okay. Toiko on se taktiikka? Hyvä. Ja nyt vaan sen sieltä yläkautta. Ei oo tuttu. Mitä tapahtui lopussa? Mä häpeän etten nyt. Se oli niin lähellä. Tasapainohaaste. Hyvä. Ja sieltä huolakuus. Boom. Ylitys. Ja sitten vielä vessapaperi sieltä rikki. Leuvonvetotangon ylitte. Kyllä! Meillä on tunnin jälkeen voittaja. Jopa mä ja Karina ilotaan siitä, että vihdoinkin me päästiin loppuun tässä. Huhhuh. Mulle ja Karinalle kirjaimet. Allu, onnittelut. Toi oli tämä hullu. Tämä on ihan spagettia. Siis tää haaste. Toi on niin hankala toi löysä airtrackki. Huhhuh. Kova. It's getting serious. I'm afraid that I actually don't want to cut my hair. Like I start to think that like maybe I agree on this competition accidentally. Jokainen tyyppi ottaa vessapaperi ja näyttää joku trikin sillä ja toiset toistaa sen perässä. Seuraa johtajaa käytännössä. Jep. Ja sit kun kaikki on tehnyt, niin vaihdetaan vessapaperi omistajaa. I start. Kyllä. Kunnes tänään on yksi jäljellä, joka onnistuu tekemään tempun. Okei, let's go. Karinan eka temppu. This is crazy. Onks sä ikinä koittanut tommosta? No siis on mä muutaman kerran, mutta en mä tällä hyvin pysty tässä pysyä. Fast on top of it. And don't balance. Okei.
what was the trick? You take it. You can't take it. You go back, you sit down. Kyykyssä joku piruetti. Yeah, I did it. Yeah. Ehkä. Ainakin mä oon ennen käyttänyt tätä hoverboardia. Ja kaiken näköistä kiikkaa joku Karina kanssa. Twist, twist. Miten tää pääsee pyörimään? No up, it's only one. Oh. Oh, special extra trick. Nice. Allun trikki. Vessapaperirolli. Wow! Se oli hieno. Nyt miksymme sanoo Karina. Are you gonna get it? Of course. You have one to do attempt. Something beautiful. One attempt. Oh, Karina, you got a letter. My ruis! Lähenee, lähenee. Näytäpä niitä hiuksia. Oh, I don't believe so. That was accidentally. Can I do it one more time? No. No, okay, one extra chance. One last chance. Extra chance. Ai, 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 ai. Oh, boy! Ja täältä ekalla yrityksellä. Wow. Oh, okei, okay, se oli helppo sulle. Yeah. Karina tippui pois pelistä, mä ja Allu vaan jäljellä, joten siirrytään trikkaushaasteisiin. Allu, 3 Kainersvitsiä. Ei ole trikattu hetkeen, mä tiedän. Okay. Roppa! Tyysä Allu. Saatko tehtyä? Noni, mä otan haasteen vastaan. Ai ai, helpostihan se sujuu. Vellulle vähän pahempaa haastetta. Tupla B-twisti. Oo. Tätä sä et saa. Mä heitän ekalla. Oi, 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 oi. Pahan pistit, mutta kyllä mä ton läntään. Kyllä mä uskon. Joo. Huhhuh. Katsotaan. On kyllä kroppa ihan jumissa sen jonglööräyshaasteen jälkeen. Joo, mun jalat jotenkin ihan spagettia. Se oli yllättävän raju. No niin, Allu. Tässä sulle tupla B ja sen jälkeen mulla on sulle semmonen, mistä sä et tuu selviä. Just. Seuraava temppu. Täytyypä vähän miettiä. Okei, okay, Allu. Mä en halua olla kalju, joten pakko laittaa kovat piippuun. Full snap. Oi, ai, tää on paha mulle. Ai, ai, ai. Mut mä teen sen. En oo kyllä varma, pystynkö tähän. Mulla on aika velkku. Jaksaa, jaksaa. Tai no toivottavasti ei jaksa, niin saat kirjaimen. Hui! Hui, ei lähtenyt potku. Oi, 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 sieltä kirjain napsahti. Kiitos, että pelastat mut kaljulta. Karina, it's the last challenge. I said to you that I'm out. I will not gonna play. I will not gonna cut myself my hair, I mean. Are you serious? I'm serious. Like, what? Are you seriously? No, I will not gonna cut. Like, I can do the challenge, but I will not gonna cut my hair. No ois se aika crazyä, jos aika crazyä kyllä, jos... Mutta onks sä vielä ollut mukana? No kyllä mä nyt oon mukana. Totta kai mä oon mukana. Ei vitsi, no kyllä mäkin viimeiseen sitten. Me otetaan asti. Sitten joo. Viimeiseen asti. Kalju tai ei mitään. And I want to add, I really don't like any challenges. Never send to me any challenges to Instagram, Facebook and anywhere else. I hate challenges. It ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit. And keep moving forward. How much you can take. And keep moving wow. Forward. But until you start believing it, you're gonna have a life. From the hills of Chai Mai, Thailand, this is brand new music from DJ MP3. I have a title, come on. Come on, let's go. Cut them over to a throne. Wow! Yes. Wow! Niin tonni. Nyt mua alkaa kyllä kuumottaa. Mulla on yksi lämmittelykierros vielä jäljellä ja sen jälkeen molemmilla on yksi yritys tehdä kaikista paras target-kikki. Mua kuumottaa. Meikäläisen viimeinen lämmittelykierros. Sen jälkeen on vaan yksi yritys ja se on kaikki siitä kiinni. Viimeinen haaste. Ja me ollaan päätetty Vellon kanssa cheatysi hyppäriin, eikö vaan? Pitäis munkin tehdä cheatysi hyppäriin? Joo. Mä luulen, että mä saan tehdä jonkun oman trikin.
No ei pakko. No voi mä ajattelin, että molemmat saa valita parhaan sikkiin. No saa valita joo. Jos sä haluat. Jos sä annat mulle arvoa. Joo, mä saa arvoa. Saa arvoa. No niin. Okei. Okay. Yksi yritys molemmilla. Okei. Okay. Mikä yritys? Mä valitsin omaksi trikikseni boxcutterin, eli hyperkortin, missä on huukki lopussa. Mulla on tasan yksi yritys tehdä se. Niin on myös allulla. Nyt katsotaan, otetaan miehestä mittaa. Se, joka tekee huonomman, joutuu leikkaa itsensä kaljuksi. Toivottakaa mulle onneen. Ihan vähän ylemmäs käsi. Ei! Nyt mulla on ainoa mahdollisuus, että allu feilaa. Ei! Mitä? Mä olin liian kaukana. Yes. Ei, ja sulla on hyvä siinä kysymys. Tää on sun erikoisarvo. Okei, ota sä tää kapea, niin tehdään sulle kalju. Is it mean now that you will gonna be without hair? No, not yet. If Allu will... No way, wait. Is it now you will gonna be bold? I cannot believe it's true. I don't know, I'm in shock, I think. Okay, let's do it. Oh no. How it's possible, but Allu is a target kicking master. Yeah, how did you decide to go against him? Yeah, maybe the box cutter was too much. You should have picked some easier trick. I will show you. I will train my box cutter to target to have it easy next time. Niinhän tää sitten päättyy, että mä joudun leikkaamaan hiukseni. Mä en tiedä, tää kuulosti aluksi hauskalta idealta, kun me alettiin kuvaan tätä videoa, mutta nyt kun ollaan päästy loppuun saakka ja oikeesti kävi niin, että mä joudun leikkaamaan ne hiukset, että ei enää olekaan ehkä niin hauska idea kuin alun perin. Okay. Paitsi Karina ja Allun mielestä ne suunnittelee tuolla taustalla jotain. Leikataan sulle pälvikalju ja leikataan vähän. This is good. This one is also good. Mitä mä menin lupaan? Last hug before the... Viimeksi mä oon ollut kalju vuonna 2010 ja näytin niin nahkakuula päältä, että tein silloin muistiinpanon itselleni päähän, että älä enää ikinä leikkaa kaljuus ennen kuin on pakko, kun mun hiukset lähtee. Mutta... Ja nyt se tehdään. Nyt on pakko. Oh my god, you're gonna look crazy. Mä oon tosi ylpeä, että mä saan tästä alkaa, katsotaan miten tää onnistuu. Tosi ylpeä. Ylpeä voittaa. Mieti, sä voitit mut cheatesi hyperin ansiosta. Mieti, sun cheatesi hyperin ansiosta, että saat tehdä. How do you like it? It's not bad. It is bad. Allu toi tän leikkuri tänne. Se oli kuitenkin suunniteltu alusta loppuun saakka. Miten tässä näin pääsi käymään? Oi. Tää on jo toinen kerta kun trikkaajat leikkaa, mutta it's very beautiful. Okei, toi on oikeesti hyvä. Mä tykkään tästä itsevarmuudesta. Pitäisikö vaan pitää sit tää kuitenkin? This is the master. Vin Diesel, Dwayne Johnson ja Jorma Uotinen. Dr. Pink. Tunnelmat ennen kuin lähdetään tästä jatkaa. Ai ai, viimeiset hetket vielä siilitukalla. Tää vielä menee ihan mukiin menevä, mutta nyt pelottaa, mitä sieltä on tulossa. Kaljuks vaan. Okei. Okay. Ansaitsit sen. Treenatkaahan siellä, kuulkaa, että se pojat cheatasi hypereitä, niin että ei pääse käymään tällä lailla. Jälleen yksi elämän esimerkki siitä, miten trikkaus voi pelastaa sinut kaljuudelta tai tehdä vaikka... My ruis! How is the feeling? Tuntuu, että olisi vielä pieni siilitukka siellä vielä
ihan semmonen nahkakuulakalju ei vielä. Joo, tällä ei ehkä saa ihan kokonaan leikattua tätä vellua. Mutta aika lähellä, kyllä tää on aika lailla voisi sanoa, että kalju, mutta tää voi viimeistellä lämmöä. Mä sanoisin, että tää on jo kalju. Laittakaa kommenttia, että mitä mieltä te olette tästä, että onks tää ihan kalju vai ei, mutta mun mielestä tää on aika ihailtavaa, ja että joku leikkaa kaljun tästä haasteen vuoksi. Kaikki tukka on poissa. Mitähän sitä taas tuli tehtyä? Me ollaan sanamme mittaisia miehiä täällä Legendrikkymillä. Näin. Jos joku haluaa tulla mun parturiin, niin saa tulla. Maksaa 5 € arkisin ja viikonloppuisin 10 €. Miltä se näyttää? On kotittu jo. En mä oikein osaa. Mä en oo vielä. En mä ymmärrä vielä, että mitä tapahtuu. No näyttää ihan hyvä, että se sopii sulle. Tulee just mieleen 2010 vuoden samperin. Se on interesting shape. I told you that it looks like a house like this. Tulee mieleen munamies. Minis! Miltä susta tuntuu? Sä vältyit viime hetkellä. No aika hyvä, pakko myöntää. Ehkä se tapahtuu joskus tulevaisuudessa. Pistäkää kommenttia, jos haluatte, että alustakin tulee kalvi joskus. Karina, do you have something to say? No. It's just hair, it's gonna grow. Tässä oli, mikäs tää haasteen nimi ja se oli, mä oon ihan shokissa niin, tästä kaljusta. Ootas nyt, vessapaperihaaste, kestä tulee kalju. The challenge, vessapaperi ja kalju, was the effort. The challenge, vessapaperi ja kalle. Kalle. näin siinä nyt kävi, mä olin onnekas, joka pääsi kaljuksi tällä kertaa. Jos arvostatte tätä omistautumista, niin muistakaa painaa tykkäystä tälle. Antakaa meille lisää ideoita, tämmösiä hyviä tai jotain toivottavasti parempiakin ideoita ja tilatkaa kanava. Nytten tulee paljon hyvää kontenttia, opetusta, hauskuutta, kaikkea. Anyways.